joskus saattaa kännykakassa, että on siistempi kännykasakin siihen taskuun. Voitais mennä kyllä pukuhuoneeseen. Katsotaan vähän, minkä näköinen se on. Mutta tuota, en tiedä, mitä vähän miettiä. Pitäisi kokea sun päivästä. Niin, no, kokeillaan. Mä näkisin sen kanssa. Se on kyllä ihan siistiä, että se käy kaikki vaatteet. Meillä on se yksi valtra, mutta se ei ole löytynyt, minne se on hävinnyt sinne. Se on vaan tyylinen valtra. Noista. Joskus se lähti kävelemään. Hyvä. Värit. Mitä niistä pitäisi näkyä värit? Kokeilepa mennä iskyn itse. Tässä on vähän se. Kokeileitse. Minä en välttämättä tarvitse sulle, että sulle tarvittaisi. Sitten se on. Tarvitsetko tämmöistä kypärää harkoalle? Mulla on monta. On, että tarvitsetko. Sitten mä kokeilen kypärän vasta. Sitten on sitten löydän, koska löysin tämä. Tätä kokeilta sun päähän, menistelemään sun päähän. Sitten pannaan se kamera kiinni, mä etin sun. Sopisiko tämä kypärä? Sopii. Löytäisitkö tämä äkkiä? Ihan ok. Hyvä. Tämä on hyvä kyllä, nyt on heilsa. Hyvä urheilu. Tämä ei valu sitten silmällä, kun lähdet siihen kypärällä asemaan. Hyvä. Ok. Korjaan. Hyvä. Tämä on hyvä, että on puoli ihan. Ok. Hyvä. Minä panen pois. Ei hyvä. Näitä anna meillä kotona. Ne. Tämä on aika tiukka. Mä otan taas kaksin tiukkaan. Tämä pystyisi aika hyvin. Nyt saat valita, kun mä otan sitten. Mä otetaan molemmat. Tämä on kyllä hieno tämä. Tämä on kyllä hirveän hieno. Ja tämä voi panna kumminkin päin. Tarvittaisiin myös näin päin. Ja tässä tulee korvelle. Korvelle. Mä luulen, että tämä pysyy aika hyvin. Että. Sitten kypärä. Ei tule hiukset silmille. Kypärän kanssa on pakko lahdata. Hyvä. Minä luulen, että tämä on paras ratkaisu. Tämä vien pois ja tuota kokeilen sitä hatun. Nyt kerro. Arvasin oikein, että tämä todella kyräilee, että se on kultapala. Helja liukkona, synstrump, mikä ei ole. Ei vaan ehkä patterit ole siinä toiminnassa, vaikka sitä näyttää olevan patteri tuolla. Malli nää. Ja arabia, olette siinä, on arabia kyllä. Että tämä on kyllä todennäköinen. Löytö. Nähdäänkin. Pelkkä nähdä jo. Varovasti nuori. Mä käyn kakvista. Ollaan herkuteltu ja matka jatkuu. Joo. Tästä tulee aika lailla mieleen muumit. Muumit tästä. On hienoja värejä. Ei ole pakko, mutta mietitään. Eikö kokin vähän niinku muumimaailmassa, että tyyli tässä kulkee. Mutta ei tässä oo itse muumikkuja, mutta on noista tosi nettiä. Nyt sä oot kertoa. Miskakin tykkää katella tällaisia jänniä juttuja. Laitan ainakin kattoa, vaikka ikinä ostaisi. Kahvi tuoksuu hyvältä täällä. Roskat. Joka
graffittia. Ostamaan. Ei osteta. Kyllä. Katsotaan, tekeetään katsotaan. Sitä kokeilla. Tuntuu, että niin kuin, tämä ei katkee heti tällainen, että tupakka ei ole myös hulkia siinä, että menee. Kaunis katsella. Kokeilepa tämän painoa. Arvelepa tämän painoa. Ehkä 50 grammaa, tai en tiedä. Minä veikkasin 200 grammaa. Ei kyllä katkea heti, mutta silleen... Ei se katkea. Torujakin on kotona, pitäisi käyttää niitä. Tästä ehkä sitten tämmöistä muumisopat. Aika sopivatkin on. Ja kohta jatkuu matka sitten. Pimeä. Hei, tätä on mulla steikannu. Yksi kuppi. Ne? Yksi asetti. Ja on kuullut, että tääkin on semmosen niinku, etsien semmonen aateen etsien. Ollaan lähdössä ennen kuin tulee pimeä. Kokeillaan, että onko meillä turvallista. Ja on tosi lämmin ilma. Ja kypärä on päässä tälläkin kuljettajalla tai kameramiehellä. Hyvä, kiva. Tuleeko korville? Koska huomaa, että on lämmin ilma, mutta tässä pitää olla lämmin tällä kohdalla. Hyvä. Saatiin monta hyvää asiaa tänään ja pyöräkin on toiminut. Ja tosi hyvää keliä, hyvät pyörätiet. Hyvää matkaa. Revirkreissä. Ota. Nyt kerro. Erittäin hyvää ilmaa, ei yhtään ole vasta tuulta eikä myötä tuulta. Nyt menee ykkönen, nyt menee kakkonen. Joo, Kirrin viljelypaikka. Erittäin hyvässä kunnossa valaistu pontepolku.
Tärittää. Ja sinne jää nelostie oikealle. Ja äänet on vain mennyt sikomaisella seinävalleilla. Ollaan järvi Suomessa ja tuntee ilmasta, että ilmassa on paljon semmoista hyvää tämmöistä kosteutta. Tuossa voi nähdä niitä, jotka on tämmöisiä, onko ihmiset tehnyt pomppikauppoja vai mitä. On tulossa tähän. Nyt ajaa sillä kaikista raskaimmalla. Järvelle, eikä siltoja käynyt sitten takaisin ja palaisi tänne kaikille. Kohta on hyvä, no niin, kiitos.